lias vie ihmisen kauheaan turmioon. Pelto lias vie ihmisen kauheaan turmioon. Etkö sitä jo kantapään kautta tiedä, että lias ei laiskaa elämä siedä, vaan haluaa päästä liikunnalliseen turmioon. Jos kenenkään lihas on tänä aamuna väsynyt ja kapea, niin liikuntatuntimme jälkeen se on innoissa ja rapea. Ei kaikki kuntopiiriin vaan, missä sitä veltoillaan. Ei jäädä sammahoilemaan, kipsissä nuutumaan. Ei kaikki kuntopiiriin vaan, missä sitä veltoillaan. Ei jäädä sammahoilemaan. Älä ikinä koskaan kuntoilua pelkää. Älä ikinä koskaan käännä sille selkää. Sillä kuntoilu aikuista ja lasta friskaa. Se venyttää ja nutkistaa paksua niskaa. Älä ikinä koskaan kuntoilua pelkää. Jos kainalosauvat sua ahdistaa, tiskaa ne tänään ojaa. Pyörätuolit hei hanaa, rohkeasti rullatkaa. Kipsi menoa hidastaa, nurkkaan ne singottaa. Ei kaikki kuntopiiriin vaan, missä sitä veltoillaan.